No niin, tervetuloa Lappiin ja tervetuloa myöskin tänne Alanko Old Cowhouseen. Käykähän peremmälle. Minä olen Seppo Selengren ja toimin mentorina johtamisen, markkinoinnin ja muun muassa tuotekehityksen tutkinnoissa. Mä näen itse, että mentorilla on periaatteessa niin kuin 4 tehtävää. Ensinnäkin kiireinen aikuisopiskelija, niin sillä on vaikea perehtyä siihen opinto-ohjelmaan ilman mentoria. Ja mentorin tehtävä on tuoda se opinto-ohjelma niin kuin konkreettisena, mitä tämä opiskelija voi tehdä. Toinen mentorin tehtävä on perehtyä sen yrityksen tai tämän organisaation ja tämän mentoroitavan toimintaan ja ymmärtää sitten siitä. Ja kolmas on sitten toimia sen opiskelijan peilinä ikään kuin haastaa opiskelijaa. Vähän neuvoa siihen, että ei kannata tehdä asioita liian vaikeasti, vaan ottaa ne sieltä omasta elämästä, omasta yrityksestä ne keissit, mitä haluaa lähteä työstämään ja kehittämään. Ja neljäs on tietenkin sitten, että mentoreilla yleensä on aika hyvä verkosto ja sitten tämän verkoston kautta saadaan lappua sitten. Olen kyllä vaan kokenut sen hyvänä sillä tavalla semmoisen tavallaan haastamisen, minkä toit tähän hommaan, että hyvin itsevarmanahan minä opiskelin samalla, kun minä toteutin näitä projekteja ja suunnittelin tuota asiakkuuksien johtamista, niin kyllähän se haastoit minut selkeästi niiden näyttöjen yhteydessä sillä tavalla, että toit siihen semmoisen elementin, joka tavallaan on sitten sitä varsinaista yritysjohtamista, eli taloudellisen puolen, talouspuolen ja laskelmat ja kannattavuussysteemit ja markkinoinnit, jotka oli taas sitten ei niin semmoisia mulle mukavuusalueita tai semmoista minun ydinosaamista. Niin kyllä siinä tuli se ehkä se meidän ja sinun rooli hyvin vahvasti esille ja auttoi minua sitten myöskin ymmärtämään niitä asioita ja antamaan ne näytöt sitten sellaisena kun ne sitten tuli. Että kyllä koin tällä tavalla tämän mentoroinnin erittäin tärkeäksi. Itse henkilökohtaisesti voisin kyllä haastaa kaikkia osaajia tähän mentoritoimintaan, koska tämä mentoritoiminta antaa todella paljon myöskin itselle. Eli joka ikisestä opiskelijasta, jokaisesta yrityksestä, jokaisesta keissistä saa aina sitä itsellekin oppia ja uutta tietoa ja sellaista omaa uutta virtaa tähän elämään. Ja ehdottomasti sanon kyllä, että olkaa yhteyksessä näihin oppilaitoksiin, koska oppilaitoksissa taitaa olla pulaa mentoreista.